Missä kaikkialla te olette käyneet? Me olemme käyneet Senaatin torilla. Puhekielessä sanotaan, me ollaan käyty vaikka missä. Kyllä me ollaan nähty paljon. Helsingin nähtävyyksiin kuuluu monia erilaisia kirkkoja. Tuomiokirkko eli suurkirkko sijaitsee Senaatin torilla. Se on luterilainen kirkko. Melko lähellä on Uspenskin katedraali, joka on ortodoksinen kirkko ja erittäin koristeellinen. Hyvin mielenkiintoinen nähtävyys on myös Temppeliaukion kirkko. Se on rakennettu vuonna 1969. Kirkko on luterilainen kirkko. Tyyliltään hyvin selkeä ja yksinkertainen. Temppeliaukion kirkossa pidetään konsertteja. Akustiikka on erinomainen. Sibelius-monumentti on kuvanveistäjä Eila Hiltusen mestariteos. Helsinki ja koko Suomi on täynnä mielenkiintoista nähtävää. Kaikissa kaupungeissa on kauniita ja kiinnostavia rakennuksia. On kirkkoja, museoita ja niissä todella kannattaa käydä. Ne ovat erilaisia kuin muualla Euroopassa. Helsingin helmi on tämä kansallismuseo, joka kertoo koko Suomen historiasta. Suomen kansallismuseo valmistui vuonna 1910. Museo edustaa suomalaista jugendia, eli kansallisromanttista tyyliä. Samaa tyyliä edustavat myös Akseli Gallen-Kallelan freskot, jotka koristavat kansallismuseon aulaa. Aiheet ovat Kalevalasta. Kansallismuseossa on monta mielenkiintoista salia. Kirkkosalissa voi nähdä keskiaikaisia veistoksia. Tämä veistos esittää Suomen kansallispyhimystä, joka on piispa Henrik. Kansallismuseossa voi ihailla vanhoja suomalaisia puuesineitä. Tyypillisiä juoma-astioita olivat haarikat. Niistä juotiin olutta, maitoa tai piimää. Juustokehä oli tärkeä esine, sillä erilaiset kehäjuustot kuuluivat 1500-luvulla vientitavaroihin. Moni pysähtyi ihmettelemään myös vanhaa suomalaista savupirttiä. Tämä pirtti on peräisin vuodelta 1831. Näin Suomessa elettiin jo 1000-luvulla, mutta silloin ei pirteissä ollut ikkunoita. Tämä rokokotyylinen säätyläiskoti kertoo yläluokan eli säätyläisten asumisesta 1700-luvun loppupuolella. Säätyläiset asuivat kartanoissa, jotka sisustettiin ylellisesti. Kansallismuseossa kannattaa tutustua myös suomalaiseen puusepän taitoon, erilaisiin huonekaluihin. Pohjanmaalla valmistettiin kauniita könninkelloja. Valtaistuinsali kertoo Suomen historiasta 1800-luvulla. Keisarit eli tsaarit vaihtuivat, mutta Suomi pysyi suuriruhtinaskuntana vuoteen 1917, jolloin maamme itsenäistyi. Täällä Töölönlahden rannalla on puuhuviloita. Nekin ovat tärkeitä kulttuurirakennuksia.
Aivan niiden takana sijaitsee Helsingin kaupungin teatteri. Teatteri on rakennettu vuonna 1967. Mm-hmm. Ja sen arkkitehti on Timo Penttilä. Oletko nähnyt sen kaupungin teatterin uuden näytelmän? Joo, olen. Me oltiin ensi illassa. Todella upea esitys. Eli sä tykkäsit siitä? Joo, ilman muuta. Mun mielestä se kannattaa mennä katsomaan. No, sitten mä tilaan liput heti. Hyvä. Mä pyydän yhdistämään lippupalveluun. Hei, oletko jo käynyt katsomassa sitä uutta näyttelyä Kiasmassa? En ole. Olen kyllä lukenut siitä lehdistä. Se näyttelyhän avattiin jo viime viikolla. Mennäänkö joku päivä yhdessä? Joo, mennään vaan. Mutta milloin? No, sopisiko tämän viikon perjantaina? Sopii oikein hyvin. Joo, hei. Mä haluaisin tilata 2 lippua suurelle näyttämölle ensi perjantaiksi. Eli sehän on 25. päivä. Juu. Nyt vain on niin, että sille perjantaille ei ole yhtään tilaa. Mutta seuraavalla viikolla olisi. No, otetaan sitten seuraavaksi perjantaiksi. Ja millä nimellä? Laitinen. Selvä. Siis 2 lippua nimellä Laitinen. Ja liput pitäisi lunastaa 2 päivää ennen esitystä. Joo, no mä voin tulla hakemaan ne ensi viikon alussa. Sopii hyvin. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Kuulemiin. On hyvä tietää, että lippuja voi varata etukäteen paitsi puhelimitse myös internetistä. Ainakin suuriin tapahtumiin, esimerkiksi konserteihin. Suomessa teatteri on suosittua taidetta. Ja teatteriesityksiin kannattaa liput varata etukäteen. Taidetta on monenlaista. Tämä rakennus on nimeltään Kiasma. Kiasma on modernin taiteen museo Helsingissä. Modernitaiteen, eli nykytaiteen. Sen on suunnitellut amerikkalainen arkkitehti Stephen Hall. Kiasma on rakennettu vuonna 1998. Alkuaikoina Kiasma herätti paljon keskustelua. Ja vielä nytkin rakennuksesta ollaan 2 eri mieltä. Hirveä tai hieno. Sisällä on paljon tilaa ja valoa. Ja sehän sopii modernille taiteelle. Ei moderni taide, vain nykytaide. Se on supi suomalainen sana. Oho. Olipa hauska näyttely, aika paljon huumoria. Joo, kyllä kannatti tulla. Ihan oikeesti. Se oli erikoinen näyttely. Se on se lähteminen, joka on aina niin hankalaa. Eikä niin. Hei Tiina. Moi. Terve. Moi. Olitteko näyttelyssä? Oltiin. No, mitäs piditte? Oliko hauska? Kyllä me pidettiin aika paljon. Se oli erikoinen, piristävä. Niin, erilainen. No sitä se kyllä oli, erilainen. No, mitäs pidit esityksestä? Mielestäni se oli kyllä aika erikoinen. Sitä on aina kaivata. Mun mielestä näyttelijät olivat kyllä tosi mainioita. Kyllä, Suomessa on paljon persoonallisia näyttelijöitä. Mitä pidit? Mitäs pidit? Mitä piditte? Mitäs piditte? Näin kysytään henkilön mielipidettä. Mitä pidit esityksestä? Mitä piditte näyttelystä? Tai mitä mieltä olette näyttelystä? Ja vastaus voi olla: minusta se oli hyvä. Mielestäni se ei ollut hyvä. Uusi oopperatalo valmistui Helsinkiin vuonna 1993. Suomen kansallisooppera sijaitsee Töölönlahden rannalla, lähellä Finlandia-taloa. Täällä Töölönlahden rannalla on melko vilkas kulttuurielämä, varsinkin musiikkielämä. Tässä on Suomen kansallisooppera. Täällä ei esitetä vain italialaista tai muuta eurooppalaista oopperaa, vaan myös suomalaista oopperaa. Suomalainen ooppera on melko nuori traditio.